No niin. Morjesta pöytää ja tervetuloa R-Login maistelustudioon, nimittäin ensimmäiseen laatuaan. Nimittäin meillä on tässä erittäin kattava valikoima näitä Leni ja Läri Complete Cookie protskukeksejä löytyy. Renne pakottaa mut syömään niitä, vaikka mun piti tietää tämän loppuun. Mulla on muuten ihan hirveä pinni tullut katsoa tuohon poskeen viikonloppu herkutteluista. No mutta nyt herkutellaan vielä vähän lisää. Hän on feeder. Niin, ei se tässä niinku tunnunen missään. Mut näissä on sentään siinä mielessä niinku arvot kohdillaan. Eli terveystuotteita. Niin, terveystuotteita. Siis Christopherkin haluaa maistaa. Christopher, ei ihan näkynyt kuona kuvassa. Leni ja Läri keksit on Jenkeissä ollut jo jonkin aikaa, aika iso juttu. Muistaakseni, eikö nämä ole nimenomaan niitä keksejä, mitä Rich Pianakin aina popsii ja sanoi, että näitä ei lasketa aterias, koska that shit don't count. Mutta kyllä, siis kyllähän näissä nyt niin kuin on kuitenkin ihan kaloreitakin. Juman kautta, se olisikin mieti, kun olisi keksi, jos ei olisi kaloreita. Tässä on hauskaa tämän amerikkalaisen tapaan. Nämä on vegaanisia, miten ihanaa! Nämä on tosiaan vegaanisia, se on 8 grammaa kuitua, ei munia, ei maitotuotteita, ei soijaa. Anteeksi, mutta kuinka tyhmiä nämä niin kuin ihmiset on, koska täällä mainitaan, että tämä on vegaaninen, ja sitten täällä on vielä erikseen mainittu, että tässä on maitoa eikä munaa. No mutta siis, ehkä niin kuin tiedät sä, kasvissyöllä joskus täytyy asioita vääntää vähän rautalangasta. Mutta tässä on siis ilmoitettu ikään kuin näin niin kuin amerikkalaiseen tyyliin on tämä serving size, tai niin kuin nämä ravintoarvot niin kuin tämmöisen servingin ja annoksen mukaan, ja tämä yksi keksi sisältää 2 annosta. Sitten tässä on myöskin kyllä suomeksi myöskin sitten 100 gramman mukaan. Mutta siis yhdessä keksissä on kaloreita semmoinen 320 grammaa, mikä on näissä niin kuin vaihteleeksi makujen mukaan. Eipä juuri, siis tuossa pikkusen 320 grammaa on 100 grammassa, mikä tarkoittaa, että tässä sitten kun tämä keksi kuitenkin on aika jämäkkästä 13 grammaa, niin siinä tulee jonkin verran kaloreita, mutta protsku on siis per keksi 16 grammaa, hiilihydraatteja on vähän yli 50 grammaa, Ja rasvaa 8 grammaa, mikä on mun mielestä ihan maltillinen kuitenkin, kun ajatellaan. Ja tosiaan tässä yhdessä keksissä on se 16 grammaa sitä protskua, kun taas sitten näissä browniissa, näissä on sitten jo 20 grammaa proteiinia. Nämä tosin eivät ole vegaanisia. Ihan 100, mutta nämä kuitenkaan sisällä lihaa. Sä voit niin kuitenkin syödä näitä. Mutta maistetaan nyt sitten. Tässä on ensimmäisenä maku nimeltä Snickerdoodle. Avataan. Mä vietittelen mun kaverinkaan. Joo. Okei. Oi, nam! Siis jämäkän näköinen. Tässä haisee tosi paljon kaneli. Siis minkä makuinen tää oli? Snickerdoodle. Mitä se tarkoittaa? En mä tiedä. Snickerdoodle. No mutta kato. Siis rakenne. Erinomaisen tämmönen niin kuin... Tää haisee ihan tolle kaneliässälle. Täs, joo, nimenomaan. Just kunnon semmoselle. Mä en tykkää kaneliässästä. Sä rakastat kaneliässää. Mielettömän pehmeä tää rakenne. Oi ihana. Oi, tää maistuu ihan piparkakku taikinalle. Oi herra jestas. Tää on ihan piparkakku taikinaa. Siis tää on tosi tämmönen pehmeä, vaan on jopa kostea. Siis mitä? Kostea. Ota, mun täytyy nyt ihan uudestaan katsoa. Siis tää on ihan törkeä hyvää. No, oikein hyvä. Oikein hyvä. Meillä on tässä kuitenkin my vielä... Oh god, tää maistuu oikeesti ihan piparkakku taikinaa. Vielä useampi kuitenkin maustelu, eli ei syödä itseämme ihan ähkyyn vielä. Oh, ajattelin, me voidaan ostaa nyt jouluks. Niin ei tarvitse syödä pipari ollenkaan. Nimenomaan. Kaikki sun. Mun. Kunhan se ei ole pipari ja sinihomen juusto. Jotkut tykkää siitä. Niin. Sitten seuraavana double chocolate. Ja onko siinä tummaa suklaata? Mä tykkään tummaa suklaata. Tässä on tässä on pikkusen enemmän kaloreita, mutta ei mitään mainittavaa siinä 300
20 kieppelässä pysyy. Oi vittu, toi oli hyvä toi äskenen. Mikä toi oli? Snicker? Snicker Doodle. Snicker Doodle. Mä en tiedä mikä se on. Kuola valo, kun mä mietin tota. Kato tätä. On ihan järjettömän kokoinen. On. Siis, okei, nyt mä ymmärrän sen tavallaan, että two servings, koska kyllä tästä niin kun, tämän kun pistää niin kun puoliksi, niin tässä on jo. Tää mulla ihan mieleen, nämä on mun chattijuontajan ajat, koska tekee mieleen koko ajan kytätä itseään. No, mutta siitä on tullut niin paljon palautettua mulle, että mä katson itseäni eikä kameraa, niin se on ihan sama. Oh, okay. Mä oon vähän niin kuin kaikki missit, kun ottaa selfieä, koska se on tosi järsyttävää, että sä otat selfieä sille, että sä katot itseäsi, etkä tota kameraa. Mm. Tää on muuten hyvä. Tää on tosi tumma suklainen. Oi, että. Mä en oo silleen kauhean mikään suklaafanaatikko. Tiedätkö, että toi on tosi suklaa. Mä rakastan suklaata. Ai, että tää on hyvä. Tää on joo, siis suklaa. Mä ymmärrän, että sä tykkäät tosta, koska sä tikkaat jostain Fatsarin sinisestäkin. Sitten on tämmöset suklaachankkeja. Ai, herranjumala. Piiparkakkutaikina oli parempaa. Mm. Eli mä sanon, että tää oli parempaa. Tää oli parempaa. Okei, okay, okei. Okay. No mitäs me sitten on? Synttärikakku, eli birthday cake. Okei. Okay. No niin. Valtava möllykkä tämäkin. Ui, nomppareille ja katkaa kuinka sepe. Oh. Siis tää rakenne. Tää on kaikki tosi pehmeitä. Niin ihania. Tää rakenne on kyllä. Tää haisee. Tää on vähän karkilla. Hedelmä karkilla. Aika hyvä. Birthday cake. Ilmeisesti amerikkalaisessa synttärikakussa on nomparelle. Mutta joo, on siis tää maistuu kyllä siis tosi paljon. Tossa on pikkusen teollisempi maku kuin noissa muissa. Vähän semmonen niinku semmonen just joku hedelmäkarkki esanssi tai semmonen. Joo, semmonen just semmonen, että just semmonen niinku perus hedelmänkarkki. Hyvä, mutta se oli musta hyvä. Oli se hyvä, mut siis ei niin hyvä kuin noin. Tai toi, eka. Sitten meillä on täällä peanut butter. Peanut butter jelly. Mä muuten tänään kuuntelin lenkin tuota peanut butter jelly pitkästä aikaa. Katsotaan tuo. Noin. Joo. Mitä kuulostui Kristofferin huulten lipaminen tuolla taustalla. Se on ihan nelun. Okei, eli siellä on vähän tuommoista peanut butter. Siellä on niinku tollasia kökköjä. Siis nää on vähän niinku noita Ben & Jerry jätskiä, kun täällä on tollasia sattumia. Kyllä. Ja aika paljon. Totta, vielä kun Ben & Jerry's tuli protskuverissa. Tietenkin tää tän halkaseminen on sen ihanan miellyttävä tunne. Ah. Oo, tää vähän muuten, joo, tosi voimakas tää niin maapähkinä. On. Todella voimakas. Toimii. Kuinka paljon tää yksi keksi painaa? 113 grammaa. Mä ajattelin, että kun näissä on joku keskimäärin semmonen 300 kaloria niin kuin 100 grammassa. Joo, mut siis tää yksi keksi niin kuin tavallaan, että jos se syöttää, niin tässä on reilu 300. On. Tässä esimerkiksi. Se on jo alle. Mutta tässä esimerkiksi tässä Snickerdoodleissa, niin tässä ainakin näkyy, niin mulla on kyllä pakko ottaa tätä Snickerdoodlea lisää. Tässä on niin kuin doodeli. 360 kaloria on tässä koko keksissä. Tämä on ihan saatanan hyvää. Mihin pistit sulla? Syöt sä sen maapähkinän kokonaan, no sen oman pulkkaan? Herra jeesta, mitä sä oikein luulet musta? Mä tiedän. Okei. Okay. Cookie! Tää on ihan tää perus. Chocolate chip. Vanha kunnon tota. Tuplasuklaa oli siis mun mielestä aivan liian suklainen. Sun mielestä todella hyvä. Kyllä. Maistetaan tota. Toi on tosi hyvä toi perustaikina. On. Joo siis, se on niinku niinkään paljon kaikilla semmosia proteiinileivonnaisia. Ui, toi näyttää tollaselta maalaispiparilta. Kaikenlaisia proteiinileivonnaisia sun muita maistelleena. Laita sinne. Niin. Usein just sen kuivuus on se ongelma, kun sä paat sen suuhun, niin tuntuu, kun sinne löytyy niinku lusikallinen, ruokalusikallinen Saharan hiekkaa. Kuten huomaat, että sä tarvitsen vielä kertaakaan niin kuin, tota, ottaa niin kuin, ei tarvitse juoda kertaakaan. Hän tanssii.
Hän tanssii. Itse asiassa mä laitoin itselleni teetä tätä varten. Mei, mutta... Mä unohdin sen. Kato kuinka paljon pienemmän puolikkaamman osuun. Tää tuoksuu tosi suklaalle. Tää ei oo ihan niin pehmeä. Tää ei oo niin taikinamainen tää rakenne. Joo, en tiedä onko niinku kyseinen yksilö jotenkin vaan niinku vähän kuivempi kuin muut. Mut joo, ihan ei oo yhtä pehmeä, mutta musta se taas just näin, kun tää on maku. Tää on, tää on chocolate chip cookie. Erittäin jämäkkä. Okay. Ah. Oikein hyvä. Anna Kristofferikin maistaa. Kristofferin raati. No et se noin iso pala. Myös mä sehän ei saa maapähkinä. Ei se maapähkinä. Hän saa vähän synttäritä. Joo, kiitos paljon. No. Nyt se lähti. No niin. Sitten meillä on tässä nämä brownit. Brownie. Muscle brownie, josta löytyy peanut butter, cookies and otetaan cream. Otetaan cookies and cream. Ja sit se on vielä chocolate brownie. Jokaista maistetaan. Toi Snickers oli edelleenkin. Se oli sus, mä tykkäsin. Mulla olisi ehkä toi peanut butter yllättäen. Se maistakoi tosi peanut butterilla. Se oli hyvin semmonen jotenkin. Okei. Okay. Oi. Toi näyttää niinku leivokselta. Joo. Mä en tiedä, miksi mun valuu koko ajan kuola. Tää on aika tiivistä tavaraa. Onko? Ja tää oli siis tosiaan cookies and cream oli maku ja serving. No on ihanan pehmeitä, kun ne on vähän niinku tommos taikinamaista. Mä rakastan kaikkia taikinoita. Ja tää pitää 250 kaloria sisällä. Tää yksi. Tosi mehukas. Tää on rakenteeltaan semmonen niin sitkeämpi. Niin joo, keksi. Selkeästi. Mutta se on tämmönen vähän tämmönen multakakkumainen. Joo. Se sitten ihan semmoseen mud cakein kostaa jotenkin päästä, koska tää on pakattu tuote, mutta... Mutta tää on tietynlainen pehmeä, semmoseen niinku... Onko se tämmösen mud cake mäinen, onko se sitkeys vai mikä se on niinku? No mud cake ei oo hirveen sitkeä. Oi, mä otin tänään brunssilla, mä söin 4 palaa mud cakeia. Joten voitte päätä, kuinka monta palaa mä söin. Aika monta vois mennä. Mentiin sen jälkeen ruokakauppaan ja Renne ei meinannut pysyä tolpillaan, kun se oli niin ruokahumalassa. Mut siitähän on jo monta tuntia ja nyt taas maistuu. Mulla tuli oikeesti nyt vähän nälkä. Onneksi tässä on vielä syömättä nälkä. Mä vetän sen ton Snickeri heti. Peanut butter. Tässäkin on se 250 grammaa. Ja 250 kaloria korjaa. 20 grammaa protskuu tosiaan. Toi vähän valehtelee, kun sulla on noin isot kädet, niin sit toi näyttää paljon pienemmältä toi leivos, kun nää on oikeesti aika isoja. Niin, siis nää keksithän on tosiaan siis valtavia. Niin kun mä sanoin, että se niin kun tupla serving ei ole lainkaan niin kun liioteltu määritelmä niiden pakkaan. Oi, toi oli tosi hyvää. Siis toi maistuu niinku... Toi ei maistu tippaakaan millekään niinku protskupatukalta tai terveelliselle. Tai... Totta. Niinku, no. Noi on tosi leivoksen makuisia. Tiedätkö, että jos toi olisi kahvipöydässä, niin kuin mulle sanottaisiin, että toi on tehty sokerista ja voista ja niinku, tiedätkö, niin mä uskoisin. Kaikesta niinku oikeasti hyvästä. Niin. No sitten vielä. Mikä on mun mielestä jotenkin vähän hämmentävä. Mun on pakko ottaa tätä Snickeria. Viimeisenä. Ei suinkaan vähäisimpänä. Oh my god. Tripla suklaa. Tripla suklaa? Joo, mä en tiedä mistä tripla tulee. Nyt menee taas. Tumma suklaa, maito suklaa, valko suklaa. Katsotaan. Siinä on tosiaan suklaata suklaan kanssa. Oh my god, onkohan se tosi suklainen. Siellä on jotain varmaan suklaahippuja vielä sisällä. Tuoksu ainakin on hyvin tumma. Tästä suklaisuus jotenkin toimii paljon paremmin. Mä sanoisin, että näistä browniista tämä triplasuklaa oli ehdottomasti parempi. Joo, niin oli. Joo. Eikä yhtään niinku liian semmonen äklösuklaa. Tosiaan... Joo. Näistä niinku sanotaan nyt niinku viidestä... Browniista. Kolmesta browniista. Kaikki on niinku hyviä.
mut paras on toi. Triplasukla, joo. Sitten 5 keksiä. Sun suosikki oli Snickerdoodle. Joo, kyllä. Ihan siis puhtaasti. Maistuu ihan piparkakkotaikinalle. Mun täytyy sanoa, että mun on vähän vaikea sanoa. Siis ehkä niinku sen vähiten mä dikkasin tästä birthday cakeista. Mäkin. Siinä oli vähän liian teollinen maku, koska nämä muut maistuu niinku oikeasti leivonnaisilta. Ja oikeasti jotenkin semmoiselta niinku tosi hyvältä. Niin sitten toi birthday cake, niin siinä oli vähän semmoinen niinku, just semmoinen niinku turha esanssimaku. Eli semmoinen niinku, että siinä on maistunut lisäaineelle. Toisaalta niinku, mä niinku näen, että on just semmoisen niinku, jos ajattelee, että haluaa ennen treeniä syödä jonkun jotain kiinteä tai heti treenin jälkeen, niin tämmöinen taas on semmoinen aika raikas maku. Tavallaan myöskin, joka voi olla siinä tilanteessa niinku. No joo. Että kun peanut butter voi olla ennen sille, tai jumpan jälkeen aika heavy. Niin. Mut herkutteluun ei ehkä niinku. Tää peanut butter on niin hyvää. Mut mä tykkäsin myös tosta cookie. Mis perus chocolate chipistä vai? Niin, niin cookie. Moro. Voi kun kipaferi koko ajan antaa tassua, kun hänkin haluaa ottaa tosta vähän. Tässäkin tosiaan näitä suklaan hippuja. Meillä on tää meidän studiovalaistus täällä vähän. Niin ja näin, mutta tässä on näitä hippuja löytyy. Nää on hyviä. Mulla on aktiivisuusranneke uusta hiana. Saanko mä kertoa tästä tälleen ohimenneen? Mä kerron nyt ohimenneen siitäkin. Kun mä oot askelmaa tänään ottaa. No kuinka monta? 27984. Aika hyvin. Kävit aamulla mitä 11 kilsan lenki. Mulla oli pakko tehdä sitä, koska kaikki tekee kuitenkin aina noin. Eiks teki? Joo. Onks mä aalloharjalla? Sä oot aalloharjalla. Näitä saa siis ostaa itselleen. Muissa kaupoissa löytyy tällä hetkellä jo. Ja myöskin ihan suoraan netistä voi tilata laatikkokaupalla. Se on www.lennylarry. Ei mitään Lenny and, vaan lennylarry.fi. Mä pistän osoitteen tuohon alle vielä, niin voitte käydä siitä sitten klikkaamassa itsenne sinne verkkokauppaan ja tilaamassa. Se on erittäin helppo ja kätevä ja sieltä tosiaan voit tilata sitten niin kuin boksikaupalla vaikka kamaa itsellenne ja tykkään muiden näiden logoista, kattokaa tommosia sekopäisiä äijiä. Kyllä, tommosia kunnon hörhöi. No muuten on, siis Lenny ja Larry. Ensinnäkin tää nimi on vähän Ben ja Jerry. Ne maistuu vähän Ben ja Jerrylle. Ja sit noin on tommosia sekopäisiä, noin vois hyvin vetää jotain pilveä ja siellä pilvipäissä kehitellä näitä. Näin, niin ja heillä on tämmönen eettinen kulma tässä myöskin, niinku tosiaan tuli sanottuna. Oi von! Vegaanisia ja keksit siis on vegaanisia, brownit ei, mutta tosiaan. Vegaanisi niinku herkkui on tosi vähän. Ja tää on erittäin jämäkkä vaihtoehto. Joskus aikoinaan erilaisia vegaaniherkkoja itsekin silloin oikein. Mä oon ollut vegaani vielä joskus 90-luvulla. Silloin se on oikeasti vitun vaikeeta, mutta niin kun. Mui, ei meidän Christopher rakastaa noita pipareita, kun hän koko ajan tassuu tossa noin, että anna mulle. Tukuva. Tule tänne. Tule näyttämään, kun sä saat tempeä. Tule. Tule. Oi, hän tipahti lankaan! Istu. Joo, tassu, kiitos. Janos. Moi. Niin. Moi, hän tippu lattialle. Niin. Mut silti kun keksin nää, kun niin kova, että hän ampas saman tien sieltä ylös. Mut joo, Lenny ja Larry keksit, erittäin vahva suositus ja käykää poistamassa omanne ja me jäädään tänne nyt sitten. Ja jos on tosi suklaahirmu, niin sitten mä suosittelen tätä tuplasuklaakeksiä. Tää oli mun mielestä ihan liian suklainen, mutta sitten mä ymmärrän, että tosi monet varmasti rakastaa tätä. Tuplasuklaa oli se siirrellä liian suklainen, mutta triplasuklaa ei ollut. Joo, joo just näin kävi. Hyvä. Näihin sanoihin. Ei muuta kuin Lenny ja Larry, keksit haltuun.